Joo. Siivoilin eilen vähän tavaroita ja löytyi tämmönen. Mokkakahvi. Oikein tämmönen. Miltähän vuodelta tääkin on? Siinä on vähän ruostettakin oikein pinnassa jo vähän. Veikatkaas YouTubessa, veikatkaapas, mitä niinku, miten vanha tää on. Ei oo itselläkään oikein hajua tästä. Tää nyt, veikkaukset voi mennä vähän miten sattuu, mutta ei oo itselläkään hirveetä hajua. Joo, löytyi tämmönen aase, kun vähän siivoisin tossa. Joo, täältä aamuisiin kahvihetkiin.